Moikka kaikki, tosi kiva olla täällä ihan livenä paikan päällä. Eli mä puhun tosiaan tänään sosiaalityöstä ja tarkemmin sanottuna sosiaalityöstä sellaisten turvapaikanhakijoiden kanssa, jotka on tullut Suomeen, tai ihmisten kanssa, jotka on tullut turvapaikanhakijoina Suomeen ja kuuluu seksuaali- tai sukupuolivähemmistöihin. Oikeastaan mä käytän mun tutkimuksessa mieluummin sanaa queer, koska se on vähän lähempänä mun omaa ymmärrystä seksuaalisuuden ja sukupuolen moninaisuudesta. Queer on musta sanana aika kiva, koska se itsessään jo sisältää ajatuksen normeista, eli siitä, että mikä katsotaan missäkin yhteiskunnassa olevan niin sanotusti normaalia. Ja queer viittaa sellaiseen seksuaalisuuteen tai sukupuolen ilmaisuun, joka rikkoo näitä normaaliuden rajoja. Eli mun esityksen aihe on siis paitsi sosiaalityö, niin myös rajat. Länsimaisella sosiaalityöllä on vähän jännitteinen suhde kaikenlaisiin rajoihin, oli ne sitten kansallisvaltioiden rajoja tai näitä normien rajoja. Suomalainen sosiaalityö on jo rakenteissa niin kuin aika tiiviisti kytköksissä hyvinvointivaltioon ja sen käsityksiin ihannekansalaisesta. Vähän niin kuin toinen jalka asiakkaan ja toinen jalka siellä valtion puolella. Ja siksi mä haluaisinkin tämän esityksen ja mun väitöskirjan kautta kannustaa sosiaalityöntekijöitä sellaiseen uteliaaseen pohdintaan siitä, että millaiset normit ja valtasuhteet ja rajat edelleen vallitsee siellä sosiaalityön arjessa ja miten yksittäinen sosiaalityöntekijä voisi niitä lähteä sitten purkamaan. No, mitä se sosiaalityö sitten pakolaistaustaisten queer-ihmisten kanssa ylipäänsä pitää sisällään? Moni heistä tietenkin hakeutuu sosiaalityöntekijän luo ihan samanlaisissa asioissa kuin kaikki muutkin, eli esimerkiksi koulutukseen tai työelämään tai mielenterveyteen liittyvissä asioissa. Sitten heillä voi olla jotain erityisiä tarpeita sosiaalityölle, jotka yleensä kytkeytyy homo- tai transvastaiseen syrjintään. Moni kokee vastaanottokeskuksissa väkivaltaa tai sen uhkaa ja tarvitsee apua löytääkseen turvallisemman asuinpaikan. Moni haluaa myös apua päästäkseen paikallisen sateenkaarijärjestön vertaistoimintaan mukaan. Ja sitten osa kaipaa tukea ja neuvoa siinä turvapaikkaprosessissa, tai sitten ihan yleensä tietoa siitä, että mitä juridisia oikeuksia sateenkaari-ihmisillä Suomessa on. Mä oon tätä mun väitöskirjaa varten haastatellut siis sekä sosiaalityöntekijöitä että pakolaistaustaisia queer-ihmisiä. Ja me ollaan haastatteluissa puhuttu paljon sosiaalityön saavutettavuudesta. Moni pakolaistaustainen sateenkaari-ihminen elää haavoittuvassa asemassa just sen syrjinnän takia, ja olisi tärkeää, että jokainen voisi saada sosiaalityöntekijältä sen tuen, jota he kaipaa ja johon heillä on myös oikeus. Ja monelle olikin muodostunut hyvin läheinen suhde sosiaalityöntekijään, mutta sitten osalle sosiaalityöntekijä oli jäänyt vähän etäiseksi, eikä he kokenut, että he olisivat saanut siltä sitä apua, mitä he olisivat halunnut. He olivat ehkä tavanneet häntä aika harvoin ja tapaamisilla oli puhuttu aika käytännönläheisistä asioista, mutta sitten ne vähemmistöasemaan ja siihen syrjintään liittyvät asiat oli jäänyt vähän piiloon. Ja tässä ylhäällä näkyy yhden mun tutkimuksen osallistujan haastattelusitaatti, jossa hän kuvaa tilannetta näin. Sillä tavalla, millä sosiaalityöntekijät työskentelivät ja käyttäytyivät, he sulkivat yhteisen vuorovaikutuksen sillan. He eivät antaneet mun kokea oloani riittävän turvalliseksi, jotta olisin avautunut heille tunteistani tai elämästäni. Mä aloin sitten kiinnostua siitä, että minkälaisia esteitä on ne esteet, jotka jättää osan asiakkaista niin kuin sosiaalityön katveeseen. Tämän haastatellun sanojen mukaan sulkee sen vuorovaikutuksen sillan. Ja mä kutsun näitä esteitä rajoiksi sosiaalityössä. Ja queer-ihmisten kohdalla 2 merkittävää rajaa piirtyy sen maahanmuuttajasosiaalityön heteronormatiivisuuden ja vähemmistöstressin ympärille. Pakolaistaustaisen asiakkaan kuuluminen seksuaali- tai sukupuolivähemmistöön eroaa siinä määrin siitä sosiaalityön totutusta kaavasta, että se sosiaalityöntekijä ei aina osaa kysyä siihen liittyvistä tuen tarpeista. Ja lisäksi vähemmistöstressi voi saada ihmisen pelkäämään jo etukäteen niitä työntekijän tai tulkin syrjiviä reaktioita, kuten vähättelyä, ja olemaan siksi pyytämättä apua. Sitten jos se jää sen asiakkaan vastuulle purkaa niitä rajoja, niin se on niin iso henkinen työ, että moni päättää mieluummin pärjätä yksin. Ja siksi onkin tärkeää, että sosiaalityöntekijät oppii itse tunnistamaan ja purkamaan niitä rajoja ja niiden takana olevia valtarakenteita ja rakentaa niitä vuorovaikutuksen siltoja niin, ettei se jää sen asiakkaan vastuulle. Yes, kiitos.
Jutellaan hetki, mä kiinnostaa tietää vähän lisää sun tutkimuksesta. Nostit esiin 2 käsitettä, heteronormatiivisuuden ja vähemmistöstressin, ja puhutaan molemmista pikkusen lisää. Ensin voisitko avata vähän heteronormatiivisuutta sen suhteen, että miten se näkyy siinä sosiaalityön arjessa? Joo. No heteronormatiivisuushan tiivistettynä tarkoittaa sellaista ajatusta, että kaikki ihmiset on niin kuin heteroita, ellei toisin todisteta tai tule ilmi. Ja se on monien siirtolaisuustutkijoiden mukaan niin kuin erityisen voimakas vielä suhteessa pakolaistaustaisiin ihmisiin, koska on niin kuin, tavallaan stereotyyppisesti ajatellaan, että jos he tulee konservatiivisemmista yhteiskunnista, niin he itsekin niin kuin, on sen tavallaan traditionaalisen perhenormin mukaisia, vaikka näin ei tietenkään aina ole. Mutta tai suinkaan aina siis sen useammin kuin täällä Suomessakaan. Ja maahanmuuttajasosiaalityössä konkreettisesti se näiden haastattelujen mukaan niin näkyy esimerkiksi kuvastossa, että jos pidetään jotain infotilaisuuksia ja kerrotaan vaikka perhepalveluista, niin sit se kuvasto on edelleen hyvin semmoista, että siellä on niin kuin heteromuotoisia perheitä kuvattuna. Ja sitten siinä vuorovaikutuksessa työntekijän ja asiakkaan kanssa, niin se näkyy semmoisina oletuksina, että esimerkiksi kysytään niin kuin miespuoliselta asiakkaalta, että onko sulla tyttöystävää tai vaimoa ja tämmöisinä niin kuin oletuksina. Ja sen lisäksi vähän semmoisena niin kuin hiljaisuuksina ja tapuina, että on niin kuin vaikea puhua ja vaikea löytää sanoja, millä puhua niin kuin vaikka homoseksuaalisuudesta, kun sen ajatellaan olevan jotenkin niin yksityinen asia, että siitä ei tavallaan edes sovi ollenkaan kysyä. Ja sitten nämä kaikki oletukset ja hiljaisuudet luo just sen muurin sen työntekijän ja asiakkaan välille, että sen jää helposti sen asiakkaan vastuulle tavallaan joko rikkoa ne virheelliset oletukset ja tulla ikään kuin kaapista uudestaan ja uudestaan, tai sitten hyväksyä se virheellinen niin kuin hetero-oletus ja elää sen niin kuin väärän roolin kanssa, mitkä on molemmat hyvin niin kuin raskaita vaihtoehtoja. Erittäin ymmärrettävää. Sitten vähemmistöstressi, se on vielä vähemmän tunnettu käsite tietenkin kuin heteronormatiivisuus. Avaa vielä meille vähän sen merkitystä sosiaalityössä ja mitä se vaikuttaa siihen tilanteeseen. Joo, vähemmistöstressi liittyy vahvasti heteronormiin, koska se tavallaan kaikki sellaiset erilaiset syrjinnän muodot, kuten mitä heteronormistakin syntyy, niin synnyttää sitä vähemmistöstressiä. Eli se on niin kuin vähemmistön kuuluvan ihmisen tämmöinen stressireaktio siihen syrjintään, mitä hän joko itse kokee tai sitten mitä hän todistaa, että muille samassa tilanteessa oleville ihmisille tapahtuu. Ja että se on vähän niin kuin semmoinen trauma, joka syntyy siitä kasaantuneesta niistä syrjinnän kokemuksista. Ja se ilmenee semmoisena niin kuin valppautena ja tavallaan ennakointina ja syrjinnän pelkona, että alkaa jo etukäteen ennakoimaan niitä tilanteita, missä voisi saada vastaansa niin kuin syrjiviä reaktioita ja alkaa ihan niin kuin tärisyttää, tai että se on ihan konkreettisia fyysisiä oireita ja estää tai vie sitä luottamusta pois. Et sen takia olisi tärkeää, että sosiaalityöntekijätkin ja muutkin ihmiset niin kuin ymmärtää sen ilmiön ja osaa tuoda esiin sitä omaa syrjinnän vastaisuuttaan ja jotenkin antamaan siinä tapaamisessa tilaa ja aina uskomaan, mitä se toinen ihminen sanoo ja niin kuin puuttumaan syrjintään, jos sitä vaikka siellä omassa työympäristössä todistaa, niin ne kaikki luo sitä turvallisuutta. Kerroit, että sun työssä on tullut muitakin sosiaalityön rajoja esiin kuin nämä 2. Kerro meille vähän lisää niistä. Joo, no mä oon tätä mun niin kuin alustavan analyysin mukaan vähän jakanut niitä just näihin normeihin liittyviin rajoihin ja sitten semmoisiin institutionaalisiin, mitkä tavallaan tulee siitä työympäristöstä, missä sosiaalityöntekijät työskentelee. Ja ne voi olla hyvinkin semmoisia konkreettisia. Esimerkiksi monet niin kuin vastaanottokeskuksissa asuvat turvapaikanhakijat kertoo, että ei välttämättä edes ole suoraa yhteyttä siihen sosiaalityöntekijään, pitää aina pyytää aika jonkun infotiskin kautta, tai kerta kaikkiaan ei saa tarpeeksi usein aikoja, tai tapaamisilla on aina kiire, eli ne liittyy sitten näihin niin kuin, tavallaan resursseihin ja siihen, että montako työntekijää on per asiakas. Ja sitten toisaalta esimerkiksi kotoutumistyössä niin semmoisia byrokraattisia tavallaan esteitä, että se usein se sosiaalityön tehtävä saattaa määrittyä niin kuin sieltä työnantaja ja sieltä lain ja sen työympäristön suunnalta, eikä sieltä asiakkaan suunnalta. Et on niin paljon kaikenlaisia asiakassuunnitelmia ja palvelutarpeen arviointia, mitä pitää täyttää ja lomakkeita ja tällaisia, että se työaika kuluu siihen, että sitten ei niin kuin jää konkreettisesti tilaa sieltä tavallaan ihmisen omille
asioille, koska se käsikirjoitus on usein vähän niin kuin kirjoitettu valmiiksi niille tapaamisille. Tämän tyyppisiä. Kuulostaa siltä, että paljon on työtä tehtävänä. Siksi mä haluaisin todella tietää myös vähän siitä, että miltä tulevaisuuden sosiaalityön pitäisi sun mielestä näyttää nyt tämän sun tekemän tutkimuksen valossa. Joo, se on tietenkin laaja kysymys, mutta ehkä mä nyt tässä nostaisin kaikista tärkeimmäksi jotenkin semmoisen niin kuin syrjinnän vastaisen työotteen lisääntymisen sosiaalityössä, että tavallaan tunnistetaan paremmin esimerkiksi queer-ihmisiin kohdistuvaa syrjintää tai rasismia ja opitaan, niin kuin, että mitä se on, miten se näyttäytyy ja miten sosiaalityöntekijät itsekin voi sitä tuottaa ja miten toisaalta he pystyvät niin kuin olemaan tuottamatta sitä ja tavallaan aktiivisesti koulutuksen ja lisääntyneen tiedon kautta niin kuin, vastustamaan sitä ja siten tekemään niistä sosiaalityön tiloista turvallisempia tavallaan kaikenlaisiin vähemmistöihin kuuluville ihmisille. Ja ehkä siihen liittyen niin kuin myös semmoinen uudenlainen, tai ei se ole uudenlainen, mutta ehkä vielä lisääntynyt semmoinen ajatus, että se sosiaalityöntekijä ei välttämättä itse ole aina se neutraali, etäinen asiantuntija, vaan että hän voi olla myös välillä tietämätön ja sillä lailla nöyrä, että kuuntelee sitä asiakasta ja ymmärtää, että usein asiakas tietää niin kuin monista asioista vielä paremmin. Erinomaista, aivan superkonkreettinen vastaus. Kiitos siitä, tosi kiinnostavaa. Hei, otetaan aplodit Inkalle. Kiitos mainiosta esiintymisestä. Kiitos. Kiitos.